Tässä väärä idea. Hei vaan taas kaikki tervetuloa jälleen kerran Overwatchin paliin mä en saa puhua. Mutta mä en tiedä yhtään miksi, mä oon nyt huomannut parissa videossa, kun mä oon käyttänyt tätä sinistä paitaa, niin se välillä heittää silleen niinku vähän haalemman siniseksi, sitten välillä se niinku keskittyy oikeastaan tähän sinisen väriin, joka on tosi outoa. Mä en yhtään tiedä niinku mikä ihmettä on tää juttu mulla tässä mun paijassa. Mutta anyway, me pelaajataan jälleen kerran Overwatchia, joten let's go! Tää todennäköisesti on viimeinen jakso, mitä mä teen tästä betasta. Koska tää päättyy ihan just kohta. Okei, me ollaan voitolla, herrijestas. Mä tulin kesken peliin vittu mukaan. Jesus. Okei, tyypit, mä oon mukana. I'm so there. Eiku hetkinen. Eiku stop the peilon. Ei vittu, vielä sieltä voitolla. Mä oon nyt myö ollaan se, joka liikuttaa tätä peilon. Yes, No, fuck you. Woo! Ota siitä. Ota mun shurikeneita. All them shurikens. What the fuck? Kuka? Joku takana. Okei. Joku oli takana. Tuolla. Yeah, woo! Ota siitä vähän se. Woo! Yeah, boy. Sä et tee mitään ultia muu. Se ei oo ok. Mä haluan vaan... Ah! Ai se oli meidän Junkratti. Herranjestas. Mun pitäis muuttaa Junkrattia kokeilla! Jesus! Koska Junkrattia mä en oo ollenkaan kokeillu niinku nyt ollenkaan. Se on semmonen mitä pitäis kokeilla. Kun mä en oo sen takia kokeilla, kun aina joku tiimistä pelaa sillä, niin sen takia mä en oo päässyt kokeilemaan sitä. Sen takia mä yritän pelata sillä takia, niinku, mä yritän pitää kuitenkin niinku kaikki nämä mun tota... Nämä hahmot, mitä pelaa sille, että niinku tiimissä niinku fiksusti. Elikkä niinku sillä tavalla fiksusti niinku tiimissä, että niinku... Se ei oo niinku... Oh shit, oh huissaakin. Älä sä ite tee Thornbjörn, sun pitää vähän rauttua. Okei, joku on tuolla yllällä. Woo! Bush. Wow! Oh god, se on ulti! Fuck! Okei, okay. It's okay. Woo! Ota siitä! Come on, tyyppi! Älä laittele noita seiniä, saakeli anivia! Oh shit! Ah! Aijaa! Kaikki, all them things! Oh shit! Oh shit. Mä oon pahassa paikassa. Se heitti mulle se flashbangin. Shit. Mä sain 6-pelaajan streakin. Se oli aika hyvin. Pakko myöntää, mutta meidän pitäis 3 minuuttia kestää ton payloadin kanssa. Tulee olemaan nihkeetä. Tulee olemaan todella tiukka. Ehkä. Ah shit, ne saa sitä liikutettua. Come on, tyypit! We can do this! Okei, ihan kuin joku, jep. Älä tule sieltä! Saakeli. Don't you dare! Wow! Wow! Okei. I need some healing! Se meidän healeri on. Some healing. Them heals! Haha, mulla on 39 heiltä! Saakeli. No, fuck you. Okei, nyt mulla on hiilattu. I'm going in, bros. What the fuck? Oh shit. Okei. Woo! Mä en ikinä onnistu tolla niinku tosi. Oh shit. Okei, sorry. Vitsi kun mä niinku pysähdyn täysin niinku ajatukset pysähtyy välillä. Niin sitten joutuu niinku keskittymään. Ei oo tarkoitus olla hiljaa, pahoittelen. Tää on suhteellisen intensiivistä. Pitää olla silti varovainen, koska me ollaan vähän liian pitkällä nyt ja toi payload, onneksi se liikkuu nyt taaksepäin, että se on niinku hyvä puoli siinä. Oh! Okei, nyt mä tuntuu, että ne alkaa tulemaan kohta hirveellä jytillä tähän suuntaan. Wow! Ota siitä. All them ninja stars! Mä tykkään tästä genistä. Tää geni on aika hauska. The geni is pretty fun. Woo! Come on! Ei, come on! Shit, toi... Come on, miksi nää ei osu nyt ollenkaan? Woo! Hyvä, saihan mä sen hoijeltua. Ah, mulla on 10 HP. Shit! Nugget!
Okei, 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 hyvä. Yeah! No! Fuck you! Yeah, Jesus! Pitäällä säikö! Ah, shit! No, fuck you! Fuck you! Ah, shala siinä! Ah, come on! Kaikki ampuu ihan hirveästi! Ah, come on! Oh god, tää on huono juttu. Come on! Multa loppu kai! Shit! Come on! Woo! Mikä? Okei, huh! Nice! Okei. Oh nice! Hieno ulti Hansolta! Hyvä ulti! Hyvä Hanso! That was nice! Woo! Yeah! Oh shit! Huissakli! Mä en sit tajunnut tuolla. Oh shit! Woo! Boosh! Tää oli aika intensiivinen toi loppu. Keke! Woo! Genji on hauska. Genji on superhauska. Mut mä haluaisin kyllä pelata just sillä Junkratilla. Voisin yrittää seuraavalla yrittää pelata tuolla Junkratilla. Woo! Mä tykkään tästä pelistä. Tää peli on oikeesti aika hauska. Niinku ihan oikeesti pakko myöntää, että aika hauska. Okei, oliks toi niinku... Onks tää... Tää on näitten tiimi, okei. Mä olin siinä hetkinen. Kukas tämä oli? Se oli noitten vihollisten Bastion. Kyllä mä annan tolle Reinhardt, jos Reinhardt aina kun osaa niinku pelata niinku kunnolla, ja se osaa niinku blokata sen niinku ton damage aina sillä shieldillä, niin kyllä mä sille aina annan, koska se on suhteellisen tärkeä, että se saa piettyä sitä. Hei, vittu! Career Averka 9.676. Woo! Ja mä sain level 14, eli mä voin näyttää teille lootboxinkin. Paitsi tää peli alkaa aina heti suoraan, joten mä ihan sekunnissa pääsen näyttämään teille. Okei, woo! Tää peli on oikeesti ihan superhauska. Ja sit mä pelasin Battlepornia, Mä ärsytän, kun mä joudun tekemään tämän niinku tälle yhdessä, mutta niinku edelleenkin mun pitää sanoa se, että tää peli ei tosissaan niinku ole. Nää pelit ei oo samoja. Älkää yrittäkö verrata niitä, ne ei oo ollenkaan samoja, okei? Molemmat on FPS:iä, joo, ja molemmissa on tämmöset niinku klassipohjaiset niinku sankarit, joilla sä pelaat. That's it. Siihen ne niinku loppuu ne yhdistelmät. Mutta mä pelasin Battlepornia kaverin luona, niin se oli niinku oikeesti super niinku hauskaa sekin pelata. Me pelattiin sitä pari kahdestaan, ja mulla ei oo itselleni sitä niinku omalla koneella. Mä pääsin kaverin koneella sitä kokeilemaan, koska hän osti sen, niin se on kanssa tosi hauska peli. Se on niinku, siinä on enemmän semmosia PvE-juttuja, eli siinä on niinku minioneita, ja siinä on niinku semmosia niinku AI-ohjattuja niinku vihollisia, joita sä voit hoitaa, ja sit sä saat siitä pisteitä, millä sä pääset niinku eteenpäin. Se on enemmän vähän niinku toi... Mikä olisi hyvä esimerkki? Vähän niinku... No se olisi vähän enemmän lähempänä noita niinku Dotaa ja tämmöstä, kun esimerkiksi tämä. Tämähän on täysin enemmän TF2-tyylinen. Tässä on pelkkää PvP:tä. Alright. Anyway, tuo asia kukkarukusta eteenpäin. Alright, pojat! Hello! Sykkä plot! Nyt on täällä venäläinen mukana. Sori, kun kukaan ei puhu venäjää. Tai en mä tiedä, varmaan täällä voi olla joku, joka puhuu venäjää. Alright. Woo! Let's do this! Mä pystytään tähän. Tosi outo, kun mä en paljon Junkratilla ollenkaan. Sen verran mä tiedän, että joo, sillä on tuo Concussion Mine. Sitten on Steel Trappi ja Frag Launcheri, okei. Okay. Jari, joo, okei. Okay. Alright, oliks me valmiina? Reinhardti, mua pelottaa. Please laita se silti. Ihan ensimmäisenä pitää tonne ruveta ampumaan, koska tuolla on aina viholliset. Ei oo ees. Ai tuolla! Shit! Apua! Missä? Kuka? Miksä? Milloin? Onpas näissä tosi jännä tää niinku tää... Tää niinku arkki, miten nää lentää. Kuka on sut ton tappo? Missä täällä se on vihollinen? Mua pelottaa. Tuolla. Vähän sen namaa keessa. Jotain aikaiseksi. Mutta vittu, siellä on toi. Woo! Hyvä! Reinhardt, go! Fuck!
Tuolla yllällä, mutta en mä tuonne mitenkään pääse. Okei, tyypit. Ah, shit! Come on, ota siitä! Ah, shit! Se sattu. Sieltä tuli ihan hirveen määrä porukka. Miten kun mä en osaa ampua tolla niinku... Koska toi niinku tommonen, jos sä yrität pitemmälle ampua, niin se arkke niinku pitää hirveen korkeeks laittaa. Tää ampuu kyllä niinku sinne suuntaan, minne sä haluat, mutta niinku... Vaatii opettelu. Sen takia niinku tosi hyvä niinku... Hyvä ottaa niinku tommosen videon semmosen niinku hahmo, jolla et osaa pelata. Lenkä se on hyvä idea aina. It's always a good time. Having a good time. No kuka, missä? Ah, fuck! Oh shit! No, fuck you! Woo! Oh, hey, Jesus! Jesus Christ, fuck you! Ah! Heali! I need the heals! Okei, okay, mä tiedän, että sä oot siellä, junkratti. No, you're there! Vai kuolit sä? Sekin kelpaa, jos sä kuolit. Kuka hitto oli? Yeah! Oh shit. Okei, tonne. Okei. No, fuck you. Ilmiselvästi. Markus on ilmiselvästi parempi junkratti kuin minä. Mä luulen, että mä myös pystyn itteni ampumaan ylöspäin tolla shifti-iskulla. Tästä tulee meille vähän jiksi tosta League of Legendsista, kun mä pystyn heittämään tän tohon ja sitten push. Paitsi toi meni vähän pieleen. Okei, okay, mä heitän mun ultin tonne, koska se on niinku semmonen, mikä mun pitää heittää tonne, koska se muuta ei tuu yhtä mitään. Paitsi mun pitää yrittää saada jostakin piilosta se vedettyä. Okei, okay, hyvä pojat! Mä en tiedä yhtään, miten tää toimii, joten here we go! Boosh! Edes yhden sai hoidettua, se on tärkeintä! Woo! Okei, okay, me saadaan tää! We take this! Boosh! Jee! Yeah. Sitten osaat pistet siitä, se on tärkeintä! Woo! Edes autoin jotain! I help! Sinne vaan, kaikki vit ja pommit tai mitkä onkaan. Everything. All them things. Mä en oikein vitja tuota E-tä osannut käyttää oikein missään vielä. Kun se on semmonen trappi, joka vaan pysähtyy niinku yhteen paikkaan, niin se on sillä tavalla vähän jännä. Push! All them bombs! Ah shit! Ai se oli vitja Faraa. Mä olin jo silleen, että ei kai tuossa nyt on Bastion. Eikö sai? Okei, sillä on nähtävästi jotain. Siinä on vähän splash damagea tossa se systeemissä. Minä tulen! Minä, älkää huoliko pojat! I'm there! Miksi mä oon tulessa? Mä en tykkää siitä, miksi mä oon tulessa? Mitä toi meinaa? Mä en oo ikinä ollut tolle, että mun hahmo tolle niinku leisku. Onks se tarkoittaa sitä, että mä teen hyvin? Okei. Okay. Se ei saa puske takaisin, pojat, hei. Se ei oo ok. Se ei saa tehdä sillä tavalla. Älä mua pelottaa. Täällä on pakko olla jossain joku. Tuolla! Se on Roadhog! No! Fuck you! Kaikki, jotka siellä yllällä! Fuck you! mä en osaa junkrattia ollenkaan, mutta te ette nää nyt mitä se tekee ja valmiina, okei? Okay? Meillä ei ole tankkiheroa ollenkaan. Fuck. No mä otan Roadhog. Let's go. Vaan me pystytään liikuttamaan, se on hyvä, se on niinku päässyt tohon checkpointille, se on riittävä. Se on tarpeeksi riittävä, mutta tästä kohtaa se on aika vaikea saa eteenpäin. Ah, fuck.
Kuka täällä ampuu minua? Se on suoraan kaahtamassa tuolta sille, että joo, minä oon täällä. I know, I can see that. Hehe, minä olen liikuttavan. Come on. Ai, se ei riitä noin kauas. Ymmärrettävä. Hyvä, sä oot aika hyvin olla saatu liikutettua. Jesus, Kuka? Jesus! Takii siitä saakin juttuja, mua kiinnostaa. Vittu. Nice! Oh shit! Winston is going ham! Woo! Pitää vaan varoittaa Winstonia. Woo! Kuka täällä? Niin sä kuolit! Niin toi kuoli! Tuolla varmaan joku. Ei mitään, payloadi liikkuu. Come on. Woo! I need some help. Woo! Ah shit. Come on, toi oli huono idea. Tätä olisi bad idea! Okei. Woo! Shit! Hiili! Woo! Mikä vittu toi oli? Hiili! Okei, multa loppui just panokset, niinku really. God, no, fuck you. I'm going away, bye. Ehkä auto, kun on kaksi mitään perässä mun. Nice, that was good, tulet sieltä tänne. Okei, really dude. Woohoo! Hyvä, että sä keskityt minuun. Jihaa! Woohoo! Nom nom! Minä syö vielä. Yeah! Woo! Hyvin pelattu. Vittu, meidän tiimi oli taas kyllä tosi hyvin kohdillaan. Tottakai sä oot Razer. Razer on kyllä hauska, mutta se on joku sinäli just vähän ärsyttävä. Aina, joka matsissa ainakin yksi vähintä, joka pelaa Tracerin, niin ite niinku hädityskin pääsee pelaamaan siellä. Koska Tracer on sinällään tosi helppo hahmo pelata, et sun pitää, se on tosi helppo vaan niinku sille mennä swoopidi niinku sillä tavalla. Niin se on niinku sen takia Tracerilla tosi hyvä juttu. Okei, mä näytän vielä teille tässä jaksossa ton lootboxin, eli se on harmi, koska näin niinku nollataan, kun tää beta loppuu, joka on sinällä vähän harmi, et joutuu kaiken alusta tekemään, mutta anyway, blues! Eli kaikki mitä niinku customoidit ja tämmöset saat, on näitä. Ne on niinku täysin täysin kosmeettisia, että ne ei oo mitenkään, sä et saa mitään parempia aseita, parempia mitään niinku tässä niinku näissä lootboxeissa, että kaikki on vaan niinku täysin vaan niinku semmoista, josta sä voit niinku skinejä tämmösiä saa. Elikkä mikään niinku tässä pelissä ei paranna sun pelaamista, okei? Elikkä sun on oltava hyvä, jos sä haluat olla hyvä. Jos tossa ei ole mitään järkeä, mutta anyway, kiitoksia taas, kun olette mukana ja toiset tykkäsit. Jos tykkäsit, pääsit tykkänappi tuolta alapuolelta, arvostaa todella sen teette. Musiikkakaverit ja kaverit tuutsi kelle vaan, musiikkakaverit oikein kauneen, nähdään tässä ensi kerralla ja se on moi moi!